alueauton mä voin ottaa ja palauttaa minne tahansa tässä alueella. Ja voin ehdottomasti suositella, tähän ei sitoudu pääomaa yhtään. Kulut on suhteellisen ennustettavat ja kohtuu pienet, vaikka sitä käyttäisi lainkaan. Meidän yritykselle arkkitehtitoimistona kestävä kehitys on erityisen tärkeä asia ja koemme, että yhteiskäyttöauto on kestävän kehityksen mukainen ratkaisu, resursseja säästävä ja joustava ratkaisu. Parasta Omagoossa on, että sen saa nopeasti ja se on itse asiassa erittäin edullinen. Suosittelen käyttämään Omagoota. Olen pitänyt tosi paljon palvelusta, eli on helppokäyttöinen, eli yleensä auto löytyy melkein talon edestä. Omagoota ollaan käytetty harrastuksiin, kauppareissuihin ja sitten satunnaisiin vierailuihin vanhempien luona. Parasta Omagoossa on se, ettei tarvitse omistaa autoa, mutta saa kaikki auto-omistajan hyödyt.